Jaha. Kelekka on kelekalla, terve vuo. Käypäs posta, on minä kelekalla käynnä posti, nyt käypäs sitä lissi. More mail. Lisse postia, more mail, kelekalla. Lähtäkö mä ikinä käynti. Nyt minä osaan jopa käynnistettämään, että on... Nyt se ei tuu paskaa. Kakkosen! Hurjo! Tällä kyllä ennätyksen menisi posti. Onko käynnä posti? On kai tuntunut. Terällä on ajana tyräksi yrittäjä. Ajakaa se nyt se monen kerta porukalla ajoin. Alusta terällä tuo vielä kulukkinen ajaa. Täällä meiliä, onko täällä meiliä, meiliä, onko täällä meiliä, aika meiliä. Näille päivin jo luis, näille päivin jo päivin. Sinisalo saarana. Perkele. Päästäköhän tuo tuossa. Tätä kestäis. Ei kestä niin tipaa.
White Track on siinä pyörii White Track. Käytiin tuota posti käytti White Trackillä, käytti räkillä, käytti posti käytti räkillä. Posti käytti räkillä. Ei. Posti räkillä, nyt pitäis verruttu se. Dallas kuljas. Luin Nikkeen virtajäppien iäksi, joka minun elää. Ja se tosiaankin sitten virta katkii tuota itekseen. Releen naksahtaa siellä iänneen ja pannoo talouttamisen niin kuin pian. Tämä on keleikka eikä tuota leikki perkele. Oikein kaunis taulu, oikein kaunis taulu. Vanha, mutta ei kiitellä, ei milloinkaan. Mitä asiaa mennä katsomaan. Persettä mennä asiaa kiitelemään. Kiitos, kiltit lapset. Kirkas silmät, selkohapset. Teille ompi muistiaiset siellä. Salalala. Joo, nyt tää keleikka siihen. Lämmin keleikka, kemmillä lähtee. Puutetaan tuu. Hyvä. Joo, nyt on postia käyty lisää arvoa, tuotettu lisää arvoa, joo.